Moro. Suunnittelin aloittaa tämmösen jonkunlaisen YouTube-kanavan. Ja mä tulen tänne tekemään vähän vaikka minkä näköisiä videoita. Mutta mä voisin aloittaa sillä, että mä jotain horisen tässä vähän esittelee itseäni. Elikkäs mä oon tämmönen kohta 20-vuotias. Vois sanoa, että miehen alku. Mitäs se nyt pitää esitellä. Ja mä tosi paljon soitan kitaraa ja kaiken mun näköisiä soittimia. Rumpuja, bassoa. Vähän kosketisoittimia. Tosi huonosti. Mutta mulla soitin tuossa, mä oon se hankkinut joku vuosi sitten ja se on vähän jäänyt, mutta olisi tarkoitus vähän sinäkin joskus tässä soitella. Viimeisen muutaman kuukauden aikana mä oon vähän innostunut myös ruoanlaitosta. Ei nyt mitään erityisen ihmeellistä, mutta mulle jotain vähän parempaa. Jollekin varmasti ihan arkiruokaa. Joo. Tosi paljon tää kanava varmasti tulee pyöriin niin musiikkiaiheen ympärillä. Niin mulla on tuossa listattuna jotain lempibändejä. Voitais lähteä siitä liikenteeseen, että mä oon kova heavy metallifani ja death metallia ja niin poispäin. Mutta ehkä jopa vähän ironisesti, niin mun lempparibändit on Arctic Monkeys ja Placebo nyt ainakin. Sitten ehkä alkaa tulla Iron Maiden, Megadeth, tämmöstä. Ja mä enimmäkseen soitan heavyä. Mä tuun varmasti semmosesta tekemään videota tänne. Mutta mä soitan vähän jotain muutakin aina, tää huvittaa. Kun mä tuossa teen, minkä mä tähän videoon laitan, tommonen soittopätkä Arctic Monkeysin Fluorescent Adolescentista. Mä sen laitan tähän keskelle videota. Niin. Puristamme sen jälkeen vähän lisää. Nights for niceness, landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to be in my soul. Everybody baby's like an El Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Boys are slack. The best you ever had, the best you ever had is just a memory out of dreams. As daft as they seem, as daft as they seem, my love, when you dream them all. Flicking through a little book of scientists. Remember when the bars were all in the tree? And now what you told you're gonna get it. I'm guessing that you'd rather just forget it. Clinging to that getting sentimental. Said she wasn't going, but she was still. Ladies and gentlemen, to be gentle. A Macadabra or a betting pencil. Oh, the boys are sick. The best you ever had, the best you ever had is just a memory out of a dream. But as daft as they seem, as daft as they seem, my love, when you dream them of wrong. Where did you go? Where did you go? Where did you go?
se ei ihan hirveän hyvä ollut. Tai siis ihan, kyllähän sitä kuuntelin. Tää vielä vähän opetella noiden tekemistä. Ensinnäkin ne kitarat nyt ei oo parhaanlaatuiset. Mä oon tehnyt ne ilmaisella softalla ja mulla on tämmönen halpa paska äänikortti. Saan Behringerin Euphoria UM2. Se on maksaa ehkä 50 €, mutta mä sen joskus ostin. Tästä kitarasta, millä mä tunteen, niin vois mainita kans tää, kun sattui siinä liidikitarassa huomata, niin nää bassomuotit, varsinkin täällä E-kielellä kuulu paljon lujempaa ääntä täällä sitten alemmilla niinku A-summoillakin. Niin. Ja se nyt varmaan johtuu, mulla on nää mikit säädetty ihan päin helvettiä ja myös sitten nää kielien korkeudet. Mä en oo oikein ikinä säätänyt tuota, mä en tiedä näkyykö se kameralla, mutta tuo mikki on tosi paljon kohdalla tänne päin ja sitten tää on paljon lähempänä sitä mikkiä tää E-kieli. Tää paksu E-kieli vs sitten mikki on täällä vähän alempana. Sitten nämä ohuimmat kielet on myös vähän korkeammalla. Mun pitäisi säädää tätä aika paljon. Mä en oo soittanut tätä pitkään aikaa, mutta kun nyt tätä varten. Ja mä oon viimeksi soittanut tätä, niin mä en oo varmaan osannutkaan noita säätää sen enempää. Ja pitää myös jatkossa muuten älytä kuvata vähän kauempaa. Kun mä laitoin 2 päällekkäin tuohon, niin ne ei mahtunut molemmat silleen siihen kuvaan kunnolla. Siis että ei näkynyt ihan niinku molemmat käät ja niin poispäin. Dodi. Mä oon tässä jonkun tunnin sulatellut tätä videota ja miettinyt, että onko mulla enää mitään lisättävää. Ei mulla varmaan ihan hirveästi. Ehkä sen verran, että jotkut varmaan voi arvata, että mä en siis mikään kitaratietäjä varsinaisesti ole. En osaa siis tarkkoja termejä mistään, mitä tuossa aikaisemmin selitin. Ehkä siitä joku saa pointti irti, ehkä joku ei. Joo, niin, sen verran voisin mainita vielä, että tästä mä oon jonkunnäköinen vinyylilevykeräilijä. Sitä vielä hirveästi on. Kaikki lempparialbumit ostanut. Mutta joo. Varmaan tälle kanavalle saattaa tosi paljon tulla niinku kitarakovereita. Ihan ilman mitään tämmösiä porinoita. Jotain laulujuttuja kanssa mä laulan bändissä. Soitan myös kitaraa ja laulan bändissä. Ehkä rumpuja soittoa. Mutta yksi mikä ehkä kiinnostaisi, jos tehdään niinku videoita, mä noita koskettimia soita. Sillä niinku siitä opetteluprosessista. Katsonut mihin kaikkeen tässä innostuu. Se on myös minun tuntien hyvin mahdollista, että tämä jää viimeiseksi videoksi. Mutta sepäs selviää. Ei siinä, mä en tähän nyt keksi kummempaa. Palataan mahdollisesti seuraavassa videossa tai ei välttämättä ikinä.